Laitoslasten määrä levii niin kuin Ebola, koska aikuisten mielestä ne on... No niin, terve, terve, meikäläisen nimi on Jonnuloks ja tervetuloa uuteen videon pariin. No videon aiheena on, että mä olen keksinyt uuden lausta tervehdyksen ensi vuodelle. Minä en kerro sitä vielä. Mä kerron siinä 31. joulukuuta sitten, mikä se on. Ja saatte sitten kuulla sen. Sitten vuonna 2021. Joo, jokaisessa videossa. Aina jo miksi mulla mieli näitä jo mieli hereillä. No. Joo, olen vähän niinku mietiskellyt mitä olis ensi vuodelle tervehdys näihin videoihin. Joo. Tosiaan. Unohin ostaa taas ketsuppipullo. No, jos torstaina muistais ostaa ketsuppipullon. Mut joo. Tää oli tämmönen lyhyt video. Kerroin vaan teille, että mä olen keksinyt ensi vuodelle sitten uuden niin tervehdyksen. Mutta joo, se on moikka moi! Taylor about the fucking flex. Helmi, kerro mulle baby tell me. Oisit maailman paras frendi. Ella, ei sun tarvi kiukutella.